tää, kun taas aamulla nukahtaa pommi. Ei oo työttömälle siihen mitään estettä, kun ei tarvi ensin herätä hommiin. Talven pilkillä ryynäs toivo istunna on, kaksi nälkästä toisiaan narraa. Jos vain töitä sais jostakin tuo onneton, niin kuin ahven hän syöttiin tarraa. Ja viereisellä reijällä ongittaa, kylän pohatta laiska ja kiero. Onko ihme, jos ei enemmän kaloja saa, siiman molemmissa päissä on liero. Tässäks tää nyssi ol? No, ei ihan, mutta melkein. No, oikein paljon kiitoksia teille sinne kotikatsomoihin ja teille tänne kaapelitehtaalle. Valopilkku vuoden valopilkku vuoden kuluttua, valopilkku jo viikon kuluttua. Valopilkku seuraa kuluvana vuonna erityisen tarkasti pääkaupunkimme edesottamuksia. Onhan Helsinki yksi 9 kulttuurikaupungista. Kulttuurivuoden ensimmäisiä projekteja Helsingissä on Ismo Alangon ja Stefan Lindforsin Labra-teos täällä kaapelitehtaalla. Ja Labrassa tutkitaan muun muassa ilmiötä nimeltään e-mail, internet, seksi. Melankolia, melankolia, melankolia.
seksiä! Melancholia.